Eli tästä mennään tähän perässä. Tästä mennään tähän kylppäriin. Lupa tänne. Täällä ei ole vielä sähköjä, mutta tänne vain. Sitten on sauna. Täällä. Siellä oli sauna. Nyt mennään tänne. Täällä on keittiö. Ihan uudet jääkaappi, pakastin. Ihan uusi heula. Keittotuuletin. Täällä on keittiötilaa. Täällä on olkkari. Naapurit on tuolla. Tää näyttäisi olla sädekoikku. Joo, ja ilta-aurinko kuitenkin paistaa tähän. Näin on. Täällä on sitten tää makkari. Odotas. Joo. Siellä on nämä. Kyllä tommonen pimentää paljon. Kahvitila löytyy täältä. Joo. Ja sitten tää kosketisysteemi on tämmönen. Joo, ei tarvi mitään sokeripaloja. Tää on 91 rakennettu. Yes. Jep.